niin, se olisi sitten taas Zoikki täällä ja sitten jatketaan meidän pikku kanan kanssa täällä Minecraft-pelailua. Zoikin päiväosa 2, eli taas sitten uusi päivä, uudet kujeet ja... Oho, pistetään ihan pikkasen tosta audiota. Ihan pikkasen audiota tosta pienemmällä. Ei kun isommalle, joo. Noin. Katsotaan nyt sitten, meillä on täällä chestissä nämä kaikki kamat ja ajattelin, että ironia voitaisiin lähteä etsimään, eli pikäkse tehdään tässä. Ja siellä on sitten zombi hakkaamassa ovea ja nyt sitten äkkiä tehdään miekka tästä. Ja pahoittelen, jos mun ääni ei kuulu, koska mulla on nyt vähän ongelmia ollut, että tämä mikki kuuluu aika hiljaa silleen. Jatketaan tästä nyt sitten. Tätä näin. Ja olen tossa yrittänyt panostaa tähän videon kuvalaatuun, eli tää nyt sitten mitä luultavammin on 1080p tää video, eli että on ollut vähän tommosia, tässä nyt sanois, onko mulla brightness täysillä? Joo, eli on ollut vähän tommosia, mä en tiedä mitä se nyt sanois, vähän sekavan näköistä tää kuvanlaatua on ollut. Tää on tietenkin jokaisella oma mielipiteensä, mutta ainakin minun mielestä, mutta taas kyllä hakea koalia sieltä. Joo, tässä se onkin. Mä en kyllä tykkää tästä ajatuksesta, mutta pakkohan niitä materiaaleja jostain hankkia. Nonni, siinä on. Tää on melkein pelottavampi kuin amnesia. Joo, no nyt löytyy ainakin kunnolla tätä koalia, niin saadaan se kaivos pystyy sinne omaan taloon ja otetaan nyt kunnolla tästä. Sori jos ei näy tää video, koska täällä on aika pimeää. Jepulis. Joo, noni, valoa taas. Tunnelin suvulla ja niin kuin siitä volyymista sanoin, niin Just Cause 2 kuvasin tuossa aamulla, mutta oli kyllä mikki niin hiljaisella, että ei siitä tullut mitään. Varmaan oli syynä se, kun kuvasin aamulla, en halunnut, että porukat herää, niin puhuin sit vähän hiljempaa. Vähän liian kyllä. Ja nyt täytyy kyllä tarkistaa, että ovi meni kiinni. En halua lisää creepereitä. Tai yhtään creepereitä. No niin. Tosta noin sitten. Kiveä tulee ainakin runsaasti tästä saada meidän taloa varmaan vähän vain, että odottakaas nyt. Kuunnellaan. Ois kuulunut skeletoni täältä. Pistän mikkiä tosta vähän lähemmäksi. Joo. No ehkä me jatketaan ihan vaan alaspäin, niin ironia jos löytyisi, niin olisi ihan mukava. Mutta tietenkin diamondikin kelpaa totta kai. Ja sen takia en lähde noihin luoliin seikkailemaan, että en koskaan osaa tulla niistä takaisin. Siinä se syy. Joo, täytyy tarkkailla, että milloin tulee yö, että pysytään nimenmukaisessa jakson pituudessa. Ja me ollaan nyt oho, screenshotti tuli otettu. 42 layerillä, eli kyllä sitä ironia kohta pitäisi alkaa tulee vastaan. Tietenkin se on tuurista kiinni sitten. Tuleeko vai ei. Pääsin tuossa 12 koulusta, oli ihan mukava päivä, kun oli vaan jonkin sortin pesisottelu ja sitten ruokailua ja semmoista. Niin ehdin nyt kuvata ja lähden Turkuun tässä kohtaa, että sitten ei tule taas yhteen päivään videoita, mutta ajattelin, että Back to Karkandin hakisin sitten GameStopista, kun sitä ei täällä Porissa ole. Ja sitten siitä videoita, että Runeheppu ainakin tykkää, jos mä sen hankin. Ja nyt sitten iskettiin kultasuoneen, vaikka ei täällä kultaa olekaan. Mutta sanotaanko näin, että oranssia kultaa kyllä. Ja mistä lähtien näin? Joo, tää ei oo kyllä laavaa ihan niin kuin luonnollisesti, vaan tää on kyllä ihan vaan maanalainen laavalammikko, että yleensä sitä ei näin ylhäältä löydy. Ja tuolla on creeperi.
täällä on? Juu, älkää ihmetelkö, kyllä mä noin koalit otan. Ja noin ironit, mitkä tuossa äsken oli. Joo, hyvä, että tätä löytyy. Tulisi nyt 3, niin saatais pikäksi tehtyä. Joo. Noin. Jaha, se lisää ironia. Ja siksi mä tätä singleplayerin kuvaan enimmäkseen, koska ei sen takia, että tuolla on creeperi, vaan sen takia, että sitten jos multiplayeria kuvaa, niin sit sitä tulee aina kuvattua eri ihmisten kanssa ja ei ole koskaan ketään samaa heppua. Joo, voitais okei, siellä on zombeja. Kultaa, katoppa perkele. Mutta sitä ei saanut kivipikäksellä hankittua. Hui saakeli, onko se spawneri? Joo, mä vähän veikkaan, että siellä on spawneri. Joo, siellä on spawneri. Joo, tää jakso alkoikin hyvin. Jes, zombi tipotti ironia. Oho. Jaa, se on nälkä mikä tuli. No täältä tuli just sopivasti pelastus. Ei kurkata tonne chestiin vielä, katsotaan mitä sieltä tulee. Nyt kurkataan ja oi, ihanaa buketteja ja viittiä ja kaikkea. Ja mä taidan jättää tän koskemattomaksi tänne. Nyt valastaa vaan koko paikka ja ettei vaan tuu monsuja tänne. Joo, ja nyt alkaa siltä tuntua, että on sen verran kamaa, että Zoikkipoika taitaa lähteä maan pinnalle. Jos me vielä sinne osataan. Ja siellä se zombi onkin. Koalia me ei viittää ottaa. Sitten vaan äkkiä takaisin kotiin. Tosta vähän ironia mukaan. Saadaan tehty ehkä armoritkin. No sitä nyt on tietenkin paljon. Ei armoria vaan ironia. Ja eikös tää jakso aina aloiteta päivästä? Joo, päivästä me tää aina aloitetaan, niin yön loppuun se sitten lopetetaan ja täytyy katsoa, että missä vaiheessa se on tämä. Joo, ja pistäkää kommentteja, että haluatteko te, että kuvaanko mä 2 päivää vai 1 päivän. Et musta on ihan itsestäni tää on hyvä, että mä kuvaan 1 päivän, koska se on vaan, nonni, sinne meni. Hyvää loppuelämää, kana. Soikkisetä ei tarvitse enää tuhlat ruokavartoja sinuun. Ja nyt, joo, voi perkele. Ehkä me mennään hakemaan vähän lisää koalia. Joo. Joo, vähän lisää koalia. Joo, tosiaan tossa achievementsia tulee. Tossa noin. Noniin. Ruokaa pois. Me pistetään ne noin ruuat tonne. Sulatetaan ironia sitten. Voitais tästä kaivaa näitä vähän korkeammaksi, jos tehtäis portaat tän sit jossain vaiheessa. Portaat tänne jossain vaiheessa ja joo. Noin. Ei tosiaan kovin kauan tarttunut kaivaa, niin tuli jo luola vastaan. Toivottavasti tämä ääni nyt kuuluu sit kunnolla, kun on niitä ongelmia tosiaan ollut vähän äänen kanssa. Ei henkilökohtaisesti äänen kanssa, vaan teknisesti äänen kanssa. Jaha. Iron. Oink. Ei yltänyt. Joo, muuten mulla on hyvä kikka, miten me saadaan vähän. Oi perkele. Me ei mennä tonne. Koska me ei tule koskaan sieltä takaisin. Sitten kun meillä on kunnon iron armorit, niin sitten on kaikki hyvin.
siihen tarvitsee koalia. Tai laavabuketin. Ai. Mä arvasin, että tässä käy tälleen. Okei, täällä on sen verran ironia, että ehkä me tartutaan syöttiä ollaan tällä aikaa. Jep. Ai tää niin kammottava paikka sit loppujen lopuksi ollutkaan. No niin, takaisin tonne. Niin, että jos me buketin kanssa haetaan vähän... Ei me... Joo, meillä oli toinenkin buketti. Saadaan sulatettua paljon kamaa näiden avulla. Joo. Mut vähän lisää koalia. Vähän lisää koalia ja... Tehdään semmonen operaatio, että... Mihin se meni? Ei kun niin on, nyt kultaa. Älä kuole. Nyt soikkipoika lähtee, kiitos. En tule enää häiritsemään. Perkele, ei pauselle. Joo, siitä mä ihmettelin kanssa, kun tuossa uusimmassa Minecraft-versiossa, mikä jossain vaiheessa tulee, niin siinä pre-release, mikä se nyt on, niin siinä ei voi peliä pausettaa. Se on vähän hassu se. Ei nää creeperit varmaan tuolta kävele, ei ne sen verran, ei ne niin älykkäitä oo. Saadaan soikille tehtyä kruunu. Ja joo, siellä on varmaan yö, koska kuuluu monsuja. Jepulis, ripulis. Tuolla foodia. Pistetäänpä tonne noita. Sinne meni, sillä pystyy sulattaa 100 juttua. Oho. Pistetään kamat chestiin, käydään hakemaan vähän hiekkaa. Kun täällä missään on vettä. Vettä. Lehmiä. Lehmät on musta kaikkein hyödyllisimpiä eläimiä. Enderman. Perkele. Kananmunia. No ehkä se hiekan hankkiminen jää toiselle kerralle. Jos ei täältä mitään kovin suuri puro löydy. Joo, mutta mennään nyt sitten takaisin tänne taloon ja odottamaan aamua. Jahas. No, mennään pistää portaat sinne. Meillä on tortsit on tiellä vähän tossa. Perkele. Se pelästyttää tolleen. Jumalista sun kanssas. Saatana, helvetin perkele. Ei saa skeeri soikkia pelästyttää tuolla. Ja toi meni kyllä vähän perseelle. Oho, lakipiikki. Yksi tämmönen taisi jäädä pois jostain. Mä arvasin, ettei kannat me selkäpäin, mutta enpä tietenkään sit totellu itseään. Aivan, tässäkin voisi olla. Joo.
ne on ihan hyvällä alulla noin mun. Jaha, se toi voitais korjata tosta. Noin. Ei spavnaa sitten tänne monsuja. Ei. No, kattelin vaan, ettei mulla edes tyymääni itemsia asennettu, niin ei voi sattua mitään vahinkoja. Noin. Noin. Ja noin. Pitäisi ehkä hakata vähän lisää puuta tosta pihalta. Ei kun niin joo. Tehdäänpä tämmönen pikku juttu. Oot lakipikki. Noin. No 5,1 äänikortti on hyvä, kun kuulee MV2 viholliset ja Minecraftissa kaiken maailman possut ja creeperit. Ja spiderit. Tai no kuulehan se muutenkin, mutta kuulee ainakin mistä suunnasta tulee. Housut. Odotetaan nyt, että toi sulaa tosta. Missä kohtaa kuu on? Ja tuo. Jaha, täällä sataa lunta. Joulu on tullut. No toivottavasti ei. Jaha, joku soittaa kännykällä. Ei kun tekstiviesti varmaankin. Katsotaanpas nopea tosta. Nopsasti tosta. Jaha, Jyne lähetti viesti. Tule Steamiin. No kohtapa tulenkin, kun aamu alkaa sarastaa. Toivottavastikin lumikin sulaa. Oi ei, meidän katto vuotaa. Perkele tulee täyteen lunta koko yläkerta. Tai just ei, kun täällä on tortsit. Noniin. Ja hienolta toi lumijuttu. Sun lumisade näyttää. Ehkä me tehdään tää turvakerros. Näin. Noin meni kaikki aidat käyttöön, noin hienosti. Sitten vähän tortseisia päälle. Mehän edistytään hyvin. Löydettiin ironia, löydettiin laavaa ja kultaakin. Ja nyt sit noin kullat sulamaan. Jep. Eli meillä on nyt aika lai hyvässä jamassa nää ja... Hop.
hyvässä jamassa ja mä luulen, että mä näin possun, mutta en nähnytkään. Nyt tapetaan Endermanni. Tähän loppuun tapetaan Endermanni. Soikki ovnaa Endermanneja. Joo. Ja nyt sitten niin kuin viimeiskin niin lopetellaan tää jakso heti kun aamu sarastaa ja nyt näyttää aamu sarastavan ja katsotaan tosta. Tehdään nyt tähän loppuun vielä Zoikille kypärä. Noin. Ja nyt kun otetaan ironia just sopivasti. Kengät. Ja sitten ollaan täydessä komeudessamme tässä näin miekan kanssa. Ja nyt kun aamu kerran tuli, niin eiköhän heitetään vähän kamaa chestiin ja sanotaan katsojille, että se on moro.